Morjesta vaan, Nallu täällä uuden videon parissa. Tänäpän vihdoin viimein liiga-ennuste kaudelle 2019-2020. Liiga alkaa tosiaan tänäpän illalla torstaina huippuottelulla HPK Kärpät. On muuten katsottavissa Ilmatteeksi MTV3-kanavalta. Peli alkaa vissiin 18.30. Ja kannattaa ehdottomasti katsoa se peli, jos lätkä vaan kiinnostaa. Ja luultavasti kiinnostaa, koska olette tälle videolle eksyneet. Elikkä tosiaan tein tällaisen videon myös viime vuonna. Elikkä katsotaan, että millainen tulee olemaan tuleva liigakausi, mikä joukkue tulee päätymään millekin sijalle. Mun mielestä, nämä on siis kaikki mun mielipiteitä. Ja sitten katsotaan vähän, että miten voisi tuo pudotuspeleissä käydä, mutta ei siinä. Lähdetään tästä pidemmittä puheitta. Toivottavasti taustalla oleva saderytmi ei haittaa paljon. Tästä lähdetään. Mulla on siis jokaiselle tiimille tehty oma grafiikka, ja nämä on sijajärjestyksessä, eli mennään pohjalta huipulle tästä pikkuhiljaa. Elikkä siellä 15 liigan jumbo, siellä olen veikannut Mikkelin Jukureita, jotka oli viime kaudella runkosarjan 14. Ja olen koonnut jokaiselle joukkueelle niin kuin kolme isointa vahvistusta ja kolme isointa menetystä, mutta niissä on ehkä nyt tullut pieniä muutoksia. Esimerkiksi Kärpät on yksi joukkue, joka tulee tuolla listalla myöhemmin, niin siellä noi isoimmat ei ole niin kuin ehkä niin kuin kaikista nimekkäimmät pelaajat osa listattuna. Tällainen satsi pelaaja kuitenkin löytyy Jukureilta, ketä ne on hankkinut. Ja mä en ole tuota listaa nyt niin kattonut muutamaan päivään, mutta mun muistaakseni ei ole tapahtunut mitään isoja siirtoja enää tässä välissä. Jukureilla tollaisia nimiä, nämä ei ole niin kuin mulle sinänsä mitenkään hirveän tuttuja. Sitten noi, ketkä on lähtenyt pois, on tosiaan tuossa oikealla puolella, niin Hietanen, Asplund, Lähde, ne on sitten vähän tutumpia nimiä. Ja Jukureilta lähti myös Markku Flink noitten kolmen lisäksi. En vaan millään jaksa usko, että Jukurit pystyy paremmalle sijalle tälläkään kaudella. Viime kaudella tosiaan ei ollut jumbona, koska siellä oli Ässät, joka pelasi aivan uskomattoman surkean kauden. Mutta nyt usko, että Jukurit hyppää sinne jumbo-sijalle. Sitten siellä on 14. Ei mikään yllätys varmaan sinänsä, että löytyy taas yksi niin kuin aika tuore liigajoukkue. Ei sitä pitkä aikaa ole, kun Sport, KK ja Jukurit kaikki nousi liigaan. Mutta KK tosiaan siellä 13, ei, siellä on 14, viime kaudella oli siellä 13. Siinä taas isompia vahvistuksia, ja todella mielenkiintoinen toi, että Jussi Ahokas on KK:n päävalmentaja ensi kaudella. Ahokas voi kyllä niin kuin parhaimmillaan nostaa KK mun mielestä ehkä jopa lähelle sääliplayeripaikkaa, eli lähelle sijaa 10. Uskon kyllä, että Ahokas siihen pystyy, se on ihan hyvä valmentaja ollut ainakin maajoukkueen puolella. Ja uskon kyllä, että jos se saa vaan homman toimimaan KK:ssa, niin ei olisi verran mikään sinänsä niin kuin suurikaan ihme, jos KK pääsisi lähelle sijaa 10, mutta sitten kuitenkin menetti Malte Strömbol, joka oli liigan varmaan yksi parhaista pelaajista viime kaudella, niin tulee olemaan vaikea kausi ehdottomasti, mutta tuo Ahokas kyllä lisää kyllä mielenkiintoa tuohon KK:n kauteen aivan varmasti, mutta mä olen kuitenkin pistänyt ne sijalle 14, sitten sieltä 13 löytyy viime kauden 11, Vaasan Sport. Siinä taas Sportin isoimpia vahvistuksia. Liuksialla on ainakin yksi todella kova hankinta Ilveksestä, mutta sitten taas toi Toni Sund ja Joel Kiviranta muun muassa lähtiöitä. Tosiaan tässä ei ole kaikki lähtijät listattuna, niin ainakin Sund ja Kiviranta on todella kovia menetyksiä, mutta sitä ei tiedä, kun kyseessä on NHL-pelaajia tai pelaajat, jotka on mennyt NHL:ään, niin siinä voi käydä sillä tavalla, että jos sinne saa NHL:sta paikkaa, niin ne haluaa tulla takaisin liigaan. Ja sitten ne voi olla, että Sportti saa ne takaisin, ja ne olisi totta kai hyviä lisäyksiä Sportin jengiin, mutta ainakin tällä hetkellä ne on menetyksiä Sportille. Ja uskon, että tulee päättymään siellä 13 Sportin tämä kausi. Eli ei tarvita vieläkään nähdä liiga nousia pudotuspeleissä mukana. Sitten siellä 12 löytyy Lappeenrannan Saipa, ja tämä oli kyllä niin kuin mielenkiintoinen. Tämä keskikasti oli niin kuin kaikista vaikein arvioida, että niin kuin liigan kärkeen mä saan pistettyä aika helposti joukkueet tuonne liigan pohjalle, mä saan pistettyä suhteellisen helposti joukkueet, mutta tämä keskikausta oli kaikista vaikein, koska tämä voi muutella todella paljon, ainakin mun mielestä. Viime kaudella tosiaan runkosarjan 9, 88 pistettä, ja sääliplayerissa pelasi Ilvestä vastaan, jonka sarja hävisi sitten 2-1. Ja tälle kaudelle on hankkinut tollasta nimeä Tomas Jaborski, totta kai varmaan kaikista kovin nimi, ja sitten Cody Kunuk muun muassa lähtiöitä lähti HPK:hon. Elikkä menetyksiä on tullut, mutta Saipa menetti myös paljon muita hyviä pelaajia. Lähti Ratkea pois, Tanusta, Kihtonia. Todella monta pelaajaa Saipasta on lähtenyt pois.
jonka takia uskon, että tämä heikentynyt joukkue ei pysty enää olemaan edes pudotuspeleissä ensi kaudella. Mutta aika sitten senkin näyttää, että mikä on Saipan kohtalo, mutta mä olen kuitenkin iskenyt ne siellä 12. Todella hyvä joukkue kuitenkin ollut niin kuin pari viime vuoden ajan, on pystynyt olemaan tuolle liigan ehkä siinä keskikastin alapuolella just, mutta nyt uskon, että jää playerit heiltä väliin. Frans Tuohimaa kanssa totta kai aika iso menetys, niiden maalivahtitilanne ei mun mielestä ole nyt kauhean hyvä. Mutta ei siinä, hypätään Saipasta ylöspäin, sitten tulee Porin Ässät, joka viime kaudella tosiaan 47 pistettä vaan runkosarjassa oli liiga jumbona. Todella surkea kausi Ässille, mutta mä uskon, että tää kausi tulee olemaan paljon parempi, koska tosta ei enää voi vetää paljon huonommin, mitä ne veti viime kaudella, mutta silti uskon, että pudotuspeleihin ei vielä riitä. Mutta Ari-Pekka Selini päävalmentajaksi todella iso hankinta. Selini on hankkinut menestystä muualla liigassa, ikinä ei ole mestaruuteen asti päässyt, mutta tulee olemaan iso apu Ässille ja niiden nousuun, koska tosiaan viime kausi meni aivan pieleen. Lähtiöitä, tuossa on taas listattu muutama, ja tuolla lukee alhaalla Spinkit, koska tai Spinkin veljekset saapuivat tuolta, taisi olla Ruotsin puolelta, niin listasin heidät sitten tuohon vahvistusten luetteloon mukaan, mutta Ässät kuitenkin, patasydän tulee sykkimään vähän kovemmin tällä kaudella, mutta ei ihan playereihin asti. Sitten päästään niihin joukkueisiin, jotka mä uskon, että tulee olemaan playoffeissa tällä kaudella, ja aloitetaan sieltä 10, totta kai. Sieltä löytyy Kuopion Kalpa, joka viime kaudella oli runkosarjan 12, missas playoffsit, mutta nyt uskon, että ne pääsisi takaisin. Tosiaan 76 pojoa viime kaudella, ja nyt uskon, että tulee, no voi tulla tuonkin verran, mutta voi silti päästä pudotuspeleihin, se riippuu ihan muista joukkueista. Mutta nyt uskon tosiaan, että pääsee just sääliplayereihin mukaan. Tuossa tosiaan taas listattu isoimpia vahvistuksia, Kilpeläinen totta kai kova hankinta, päävalmentaja Sami Kapanen lähti pois, ja nyt sitten Tommi Miettinen astuu Kapasen kenkiin, ja mä uskon, että Miettinen tulee olemaan iso kysymysmerkki, miten hyvin se saa joukkueesta irti. Timonen totta kai hankittu tuonne puolustukseen, vanha konkari, mutta sitten Alex Texier muun muassa lähti tuonne NHL:n puolelle jo aikoja sitten, ja Frank Gaimer myös taas muun muassa lähtiöiden joukossa. Mutta toi että saako Miettinen niin kun oman valmennussysteeminsä toimimaan, niin se tulee olemaan mun mielestä isoin kysymys Kalpan kohtalla, mutta edelleen sieltä löytyy hyviä pelaajia, jonka takia mä uskon, että ne tulee kuitenkin pudotuspeleihin pääsemään, mutta Mietti siellä kyllä varmasti iso näytön paikka myös hänellä valmentajan tontilla. Sitten sieltä 9 löytyy Jyväskylän Jyppi, joka viime kaudella oli runkosarjan 10, nyt sitten siellä 9 ennustan heitä. 82 pojoa pelasi sääliplayerissa Lukkoa vastaan ja hävisi sen sarjan sitten 2-1. Ja isoimpia vahvistuksia, niin totta kai päävalmentajan paikalle Tirkkonen. Jypillä oli pientä ongelmaa viime kaudella valmennuksen kanssa, mutta nyt sitten tulee Tirkkonen kuvioihin. Tirkkonen, joka on ollut ihan hyvä liigavalmentaja, niin tulee varmasti olemaan apu heille, mutta lähtiöiden joukossa on todella kovia nimiä. Muun muassa Jake Newton, Miika Lahti ja Erik Perrin. Isoja nimiä lähtiöissä, jonka takia mä uskon, että ei tule olemaan taaskaan helppo kausi Jypille, mutta uskon, että nyt tuon Tirkkosen avulla tulee nyt ehkä sitä taas niinku tasaisuutta enemmän, Jyppi pystyy suorittamaan sen verran hyvin, että pääsee ainakin tuonne pudotuspeliviivan yläpuolelle. Mutta se siitä Jypistä. Sitten hypätään siellä 8 Lukko, jonka logo näkyy vähän huonosti tuon taustan takia. Mutta tosiaan viime kaudella runkosarjan 7, nyt mä veikkaan, että ne on 8. 96 pistet, todella hyvin 7 joukkueelle. Puolivälin erissä joutui kuitenkin pelaamaan Tapparaa vastaan. Ja tosta nyt puuttuu sitten nimenomaan tämä, että ne voitti Jypin sääliplayereissa, se on multa nämä jäänyt. Joutui sitten puolivälin erissä Tapparaa vastaan ja sitten 4-0 häviö. Ja Lukon vahvistuksia, Elo totta kai niin kuin isoimpana nimenä varmaankin, mutta sitten Krejcik, Heinola, Defazio, kaikki on isoja nimiä lähtiöiden joukossa. Mä sanoisin, että Lukolla on vaara tiputa aika paljonkin alaspäin, koska niillä tosiaan oli todella kovia lähtiöitä, joten en ihmettelisi, jos ne joutuisi oikeasti niin kuin kunnolla tappelemaan tuosta sääliplayeripaikasta. Mutta sitten taas Lukossa on ollut yleensä hyvä tekemisen meininki, se joukkue tuntuu aina vaan pärjäävän tarpeeksi hyvin, että ne on playoffeissa mukana, niin mä uskon, että ne on sitä myös nytten. Mutta joku tuonne 8 siellä piti laittaa, ja Lukko vaan tuntui siihen kaikista parhaimmalta. Sitten mennään siellä 7, sieltä löytyy Turun TPS, joka viime kaudella runkosarjan 4, 103 pistettä, puoliväli edessä joutui kuitenkin ketäpä muutakaan kuin HPK:ta vastaan ja hävisi sen sarjan 4-1. Tepsi ei siinä sarjassa kyllä ollut missään nimessä parhaimmillaan, oli vähän puolivaloilla koko joukkue siinä sarjassa.
Ja totta kai Tepsillä kans ovi on käynyt, niin kuin siellä yleensä käy kesän aikana, ja isoja menetyksiä on ollut tuossa nyt muutama niistä, Palve, Kakko ja Heikkinen, sitten totta kai Petrus Palmu, mutta Palmu on kans yksi sellainen, että se voi tulla vielä takaisin Tepsiin, jos ei saa NHL:ssä paikkaa. Mutta sitten noita hankittuja pelaajia, niin Virtanen varmaan kaikista nimekkäin, Pohjanoksen ihan hyvä lisäys maalille, koska niiltä lähti tää Varaveska, kun tää Haukkelanti lähti pois, ja sitten totta kai lähti Ekkestol, Jons, Jonsson ja kaikkia muita, eli isoja menetyksiä Tepsille, jonka takia mä uskon, että ne tulee tippumaan alaspäin. Edelleen sama valmentaja, jotenka systeemi tulee olemaan varmaan aika lailla samanlainen. Nyt toivotaan, että Lauri Korpikoski on terveenä, koska vaikka mä mikään Tepsi-fani olekaan, niin kyllä silti Korpikoski on niin kuin legendaarinen pelaaja, ja ei toivoisi, että noin hyvät pelaajat on sairauksien takia poissa, mutta toivottavasti pysyy terveenä, toivottavasti pystyy pelaamaan hyvin ja auttamaan TPS:ää, mutta joukkue on heikentynyt sen verran, että uskon, että nyt tulee Tepsillä vähän takapakkeja ja joutuu hakemaan pudotuspelipaikkaa tuolta sääliplayareen joukosta. Mutta nyt sitten päästään sinne kärkikuusikkoon, eli joukkueet, jotka menevät suoraan puolivälierävaiheeseen. Ja aloitetaan sieltä kuusi, sieltä meiltä löytyy Lahden Pelicans, joka viime kaudella oli runkosarjan kolmas, aika yllättäenkin, ihan niin kuin tyhjästä vaan Niemisen Ville pisti Pelicansin joukkueen toimimaan, ja se toimii aivan uskomattoman hyvin tuonne pudotuspeleihin asti. Puolivälierissä tosiaan IFK:ta vastaan ja hävisi sen sarjan yllättäen 4-2. Itse olin ainakin tuossa sarjassa ihan Pelicansin puolella, mutta en tiedä mitä siellä tapahtui, miten tuli tollainen sattuma sitten playereissa, mutta uskon, että ovat kuitenkin jälleen puolivälierissä ensi kaudella. Isoja vahvistuksia, Tolvanen, Jaakola ja Hari. Jaakola varsinkin todella mielenkiintoinen hankinta. Viime kaudella se ei pelannut yhtään, joten saa nähdä, että miten lähtee peli kulkemaan. Ja sitten lähtiöitä, Olkinuora on totta kai iso, ja Oliver Kaski ja Johorna, kaikista isoimmat nimet. Kaski ja Johorna on niin kuin kaksi sellaista pelaajia, jotka on aika isoja tekijöitä, miksi mä uskon, että Pelicansi tulee tippumaan tuolla taulukossa, mutta silti niiltä löytyy ihan pirun hyvä jengi edelleen tuolla Lahdessa. Ja Niemisen Ville, kuten tuossa aiemmin mainitsin, niin kaveri osaa selvästi valmentaa todella hyvin, niin usko, että Pelsu tullaan jälleen kerran näkemään pudotuspeleissä, mutta vasta siellä kuusi. Sieltä viisi sitten, onko yksi ensimmäisistä joukkueista, minkä mä ennustan samalle sijalle, missä oli viime kaudella. Viime kauden Suomen mestari Hämeenlinnan pallokerho eli HPK, meikäläisen suosikkijoukkue, tosiaan Suomen mestaruus pitkästä aikaa tuli voitettua. 13 vuoden tauko siinä oli, mutta nyt oli kiva taas vähän sitten juhlistaa Hämeenlinnassakin mestaruutta, mutta viime kaudella tosiaan runkosarjan 5, 99 pojoo. Puolivälierissä tosiaan kautta Tepsi, 4-1, sitten välierissä Tappara, 4-2 sitten finaalissa. Todella hyvän finaalisarjan jälkeen kaatu Kärpät 4-3. Kyseenalainen finaali jatkoaika totta kai, kun Heponiemi sai vähän kyseenalaisen jäähyn. Mutta ei vittenä niissä menneissä velloa. HPK tosiaan viime kauden mestari, ja uskon, että isoin kysymys HPK:lla tulee olemaan maalivahtiosastolla. Kuten näette, niin Larmi on lähtenyt pois. Monia muita todella hyviä pelaajia lähti pois. Paajasta, Turusta, Tuulolaa. Tuulolla on myös semmoinen, että jos ei se saa NHL-paikkaa, niin se ehkä voi tulla takaisin HPK, ja toivottavasti tuleekin. Mutta toi maalivahtimuutos on kaikista isoin. Larmi ulos, Voutilainen ja Reijola sisään. Riippuu ihan täysin, että kuinka hyvin meidän maalivahdit pelaa, että ollaanko me viidentenä vai ei. Mä uskon, että jos maalivahtipeli ei onnistu, niin me voidaan olla sääliplayereissa ihan hyvin. Et se tulee olemaan kaikista isoin kysymys, mutta puolustus edelleen todella hyvän näköinen. Hankittiin muun muassa tuo Eronen sinne vahvistamaan. Eli puolustus näyttää hyvältä. Kunuk hankittiin hyökkäykseen, mutta hyökkäys on heikompi kuin viime kaudella. Totta kai menetettiin pitkäaikainen kapteeni, mun suosikkipelaaja Otto Paajanen, ja Turunen oli totta kai ihan uskomattoman hyvä viime kaudella, mutta ne lähti molemmat IFK:hon. Mutta mä uskon, että puolustus on niin kuin, tulee olemaan kaikista tärkeimmässä roolissa nyt ensi kaudella. Hyökkäyksestä löytyy kyllä tulivoimaa, mutta puolustuksen kautta tätä kautta pitää varmaan pelata. Ja sitten tarvitaan tosiaan hyvää maalivahtipeliä, mutta jos kaikki loksahtaa kohdalle, niin uskon, että vitossiaan on kyllä tuollainen mahdollisuudet ihan ehdottomasti. Sitten mennään siellä 4, täältä löytyy Tampereen Ilves, joka viime kaudella oli runkosarjan 8. 91 pojoo sääliplayerissä Saipa voitoin 2-1, mutta sitten puolivälierissä Kärpät häviö 4-0. Ja tällä kaudella ennustaa, että Ilves tulee olemaan yksi liigan yllättäjistä ehkä. Ehkä osa, niin kuin osaakin odottaa, että Ilves pärjää hyvin, mutta pistän ne noinkin korkealle siellä kuin siellä 4. Kari Kivi on näyttänyt, että se on yksi liigan parhaimpia valmentajia. Kaveri saa aina niin kuin melkein tyhjästä tulosta aikaan. Menetyksiä
Flood, ruotsalainen Liuksiala. Liuksiala tuossa aiemmin mainittiin, eli menetyksiä on kyllä ollut Ilveksellä, mutta sitten hankintoja on myös ollut hyviä. Robert Lane HPK:sta, Ville Kolppanen maalille, Lukas Dostal ilmeisesti pysyy Ilveksessä, jotenka todella hyvä maalivahti kaksikko löytyy. Ja sitten totta kai Lassi Thompson, joka varattiin Ottawa Senatorsiin aika korkealla vuorolla viime kesän varaustilaisuudessa, jotenka Ilveksen jengi näyttää todella hyvältä Kari Kvion valmentajana. Mun mielestä Ilvekseltä löytyy kaikki mahdolliset niin kun, tarpeet, että ne vois päästä pitkälle tällä kaudella, jonka takia mä olen iskenyt siellä 4. Mutta innolla kyllä odotan, että miten Ilves pärjää tällä kaudella. Toivon, että ne pärjää myös hyvin. Et HPK on mun suosikki joukkue, mutta kyllä Ilves on niin kuin... Varmaan jos pitäisi HPK lisäksi joku toinen joukkue sanoa, niin se olisi varmaan Tampereen Ilves. Siinä on semmoinen sympaattinen ja legendaarinen joukkue, jota kyllä tykkää katsoa sitä niiden pelaamista. Toivon, että he pärjäävät hyvin ensi kaudella. Ja sitten siellä 3-2-1 liigan kärkikolmikko, joka on aika lailla samanlainen, mitä se oli viime kaudella. Yksi joukkue tosiaan, ketä täällä kärkikolmikossa löytyy, niin oli viime kaudella vähän alempana, mutta ensin kuitenkin siellä 3, viime kauden toinen, Tampereen Tappara. Puolivälierässä voitti Lukon 4-0, mutta sitten välierässä kaatui HPK:lle ja pronssipelissä sitten voitti IFK:n. Pronssipeli on tosiaan vain yksi ottelu ja voittivat sen sitten 3-2 lukemiin. Ja Tapparalla menetyksiä, no Elorinne, Luoto, Chaborski, menetyksiä on ollut, mutta sitten on tehnyt myös ihan hyviä hankintoja, jotenka usko, että Tappara tulee olemaan jälleen kerran todella kovassa terässä. Ja tuota, edelleen tulee olemaan yksi liigan parhaita joukkoja, mitä ne on ollut nyt pitkään. Ne on ollut todella pitkään niin kuin liigan eliitti, ihan liigan eliittiä, mutta... Ja uskon, että ne tulee myös olemaan sitä tulevalla kaudella. Sieltä 2 sitten löytyy Helsingin IFK, ja tässä on kanssa ehkä vähän rohkea veikkaus. Ja tää IFK:n grafiikka, mä tein tää joskus aikoja sitten. Mä tein noin kaikki muut samalta istumalta, mutta tän IFK mä tein joskus malliksi sitten, niin jotenka tää on vähän erilainen ehkä kuin muut diat. Mulla on esimerkiksi noin menetykset ja vahvistukset toistepäin tossa, mutta toivottavasti ei mene liian sekaisin. Tosiaan viime kaudella runkosarjan 6. Nyt mä uskon, että ne ottaa ison harppauksen ja ottaa sijaan 2 haltuunsa. Viime kaudella tosiaan puolivälijärjissä peli kanssa voitoin 4-2, välijärjissä hävisi Kärpille 2-4, sitten toi pronssipeli tappio tosiaan Tapparalle. Ja lähtiöitä, Rask, Turell ja Eronen, nyt muun muassa todella isoja nimiä lähti pois, mutta sitten Paajanen, Turunen, Saarinen, Sallinen, ihan pirun kovia vahvistuksia IFK-joukkueeseen, ne näyttää aivan loistavalta jengiltä tälle kaudelle, jotenka mä uskon, että ne tulee myös menestymään todella hyvin. En kyllä yhtään toisaalta että taas ihmettelisi, jos esimerkiksi IFK ja Tappara vaihtaa paikkoja, että Tappara onkin taas toinen, koska Tappara on näyttänyt, että ne pystyy mihin vaan siellä Tampereen suunnalla, mutta IFK:lle olen kuitenkin povannut sijaa 2 ensi kaudelle. Ja sitten liigan 1, kukapa muukaan, tämä joukkue, joka on siellä aika monta kertaa nyt viime vuosina ollut, Oulun Kärpät. Viime kaudella tosiaan runkosarjan 1, ja uskon, että tulee myös nyt olemaan 137 pistettä, aivan pirun monta pojoa viime kaudella sai kerättyä. Puolivälijärjessä vakuuttavasti Ilves 4-0, IFK 4-2, mutta sitten finaalissa oli Hämeenlinnan pallokerran vähän parempi kuin Oulun pojat. Ja Kärppien joukko on heikentynyt todella paljon, mutta se on silti ihan pirun hyvä. Vehviläinen, Hakanpää, Leskinen, Heponiemi, Kupari. Siinä nyt on vaan semmoinen muutama hassu nimi, aika pirun hyvä nimi, jotka on lähdössä pois. Mutta sitten taas toi Vehviläinen, Kupari ja Heponiemi nyt muun muassa on sellaisia pelaajia, että jos ei ne saa NHL-paikkaa, ne voi tulla takaisin ja tehdä Kärpistä aivan uskomattoman ja kova jengi. Ja ne on sitä jo nytte. Vehviläisen tilalle on hankittu Patrick Raibar AHL:stä. Juho Lammikko tuli Floridan organisaatiosta yhden kauden lainalle. Janne Pesonen tulee takaisin. Sitten totta kai kaikista viimeisiä hankinta Kärpillä Jesse Puljujärvi, yhden vuoden sopimus. Mutta siinä on optio, että Puljujärvi voi siirtyä NHL:ään. Onko se tämän kuun, ei tämän kuun, vaan tämän vuoden loppuun mennessä. Sellainen optio sieltä löytyy. Jotenka saa nähdä, että käyttääkö Pulju sitä vai ei. Kyllä mä uskon, että se pelaa kuukauden liigassa. Se haluaa päästä pelaamaan ja saada hyvää fiilistä pelaamisesta. Ja ainakin mitä Kärppien CHL-otteita on katsonut, niin Pulju on pärjännyt hyvin. Ja siellä näyttää olevan peli-ilmekin taas mukana, niin se on ihan hyvä sille. Mutta Kärppien joukkue on edelleen ihan uskomattoman kova. Vaikka ne tosiaan menettikin hyviä pelaajia, niin silti se joukkue vaan... Siellä on niin paljon kokemusta, siellä on niin paljon voittajia. Se on voittajajoukkue yksinkertaisesti, jonka takia mä uskon, että ne tulee olemaan liigan ykkönen jälleen ensi kaudella. Mutta siinä on tosiaan runkosarjan ennuste, ja nyt hypätään pudotuspeleihin. Ja nämä kaikki pudotuspeliennusteet hypähtää vaan suoraan teidän silmille, jotenka tossa noin mun itse tekemä pudotuspelikaavio, noin
jotkut logot, oikeastaan Kärppien pelikanssi logo oli ainoita, mitkä mä sain mahutettua noihin mun tekemiin laatikoihin. Mutta muut tulee vähän ylitte sieltä. Ja mun facecam on varmaan tuossa vähän IFK ja TPSn yläpuolella. Ne on tosiaan tuolla oikeassa ylänurkassa. Mutta olen tehnyt tämmösen pudotuspelikaavion, eli miten tää sitten niinku toimii tää kaavio. Niin ensinnäkin liigan ykkönen Kärpät on tuolla vasemmalla. Kärpät tulee saamaan itselleen puolivälierin vastaan sääliplayereista sen heikomman joukkueen, jonka mä uskon, että se on tässä tapauksessa Jyppi, koska sääliplayerijoukkue täältä, mä olen valinnut TPS, joka oli runkosarjan 7, ja sitten Jyppi, joka taisi olla runkosarjan 9. Elikkä Jyppi oli huonompi runkosarja kuin TPS, niin ne menee liigan ykköstä, eli Kärppiä vastaan puolivälierissä. Ja sitten taas TPS, joka oli parempi kuin Jyppi runkosarjassa, niin usko, että menee liigan kakkosta, eli IFK:ta vastaan. Ja sitten Tappara pelikanssijat 3 ja 6, ja Ilves ja HPK:sijat 4 ja 5. Ja kuten näette, niin täällä on vähän kummallisuuksia, minkä takia pelikanssi on hypännyt tuolta tonne. No, se on sen takia, että jälleen kerran, kun tosta vaiheesta päästään eteenpäin, niin sitten taas kun noita välieräpareja arvotaan, niin se riippuu siitä, että runkosarjasijoituksista. Elikkä, no, ensinnäkin mennyt tällainen pudotuspeliparit, eli ensin puolivälierät. Kärpät Jyppi, usko, että Kärpät voittaa. En usko, että Jypillä on paljon saumaa tossa. Ja vähän sama juttu täällä IFK Tepsissä. En vaan usko, että Tepsi pystyy IFK:n kaltaista joukkuetta kaatamaan. HPK Ilves. Totta kai toivoisin, että HPK pystyisi taas menemään pitkälle ja olemaan menestyksekäs. Mutta mä uskon, että tuo Ilveksen joukkue tulee vaan olemaan niin pirun kova tällä kaudella, että ne tulee HPK voittamaan, jotenka ne menee tuosta jatkoon. Ja sitten Tappara pelikanssi, niin usko, että pelikanssi yllättää Tapparan ja kairaa itselleen tiensä välierä vaiheeseen. Eli siinä on tosiaan nyt sitten mun niin kun jatkajat puolivälieristä välieriin, eli Kärpät, IFK, pelikanssi ja Ilves. Okei. Mutta minkä takia ne on sitten hyppinyt tällä niin kun toisille paikoille, niin Kärpät ottaa jälleen kerran, koska ne oli runkosarjan ykkönen, niin ottaa jälleen kerran näistä jäljellä olevista joukkueista sen runkosarjan heikoimman joukkueen, joka on tässä tapauksessa pelikanssi, joka oli 6. Ilves oli 4. ja IFK 2. Eli 2 ja 4 pelaa toisiaan vastaan, koska ne on lähekkäin toisiaan. Ja sitten 1 ja 6. eli pelikanssi ja Kärpät. Miten mä uskon sitten, että näissä käy? No, nekin näkyy jo tässä. Usko, että Kärpät voittaa pelikanssiin. Tulee olemaan jälleen kerran ihan pirun kova joukkue Kärpillä. En usko, että niitä voi oikeastaan kukaan pysäyttää. Ja sitten IFK Ilves, jos tommonen välieräsarja oikeasti tapahtuu, tai vaan puolivälieräsarja, niin toi tulee todella mielenkiintoinen. Mutta mä olen antanut tässä yläkäden Ilvekselle, ja olen pistänyt ne finaaleihin asti. Ymmärrän, että varmasti moni tätä kummastelee ja pistäisi mieluummin vaikka Kärpät IFK-finaali, mutta mä uskon, että Ilves tulee olemaan ihan pirun hankala joukkue pelata tällä kaudella. Ja se sitten tarkoittaa sitä, että finaalissa kohtaisi Kärpät ja Ilves. Tossa olisi herkullinen finaali. Miten siinä oikein kävis? Mä en edes halua ruveta ennustamaan sitä. Mä vaan toivon, että nähdään tollinen finaali, koska toi olisi ihan uskomattoman hieno finaalisarja kattella. Kärpät Ilves. Huhhuh. Mutta siinä oli tosiaan mun liiga-ennuste. Tosiaan tänäpän illalla HPK Kärpät 18.30 MTV3:lla. Kattokaa se peli ihmeessä, liigakauden avaus. Ja sitten perjantaina, eli huomenna, rupee sitten pelejä rullaamaan ja kausi saadaan vihdoin viimein käyntiin. On hyvä, että lätkäkin tekee paluuta. NHL-ennustetta on tulossa sitten, kun NHL alkaa, eli se on sitten lokakuun puolella. Mutta nyt taas tuttuun tapaan, niin kuin näissä ennustevideoissa yleensä on tapana. Pistäkää kommentteihin, mitä mieltä olette mun ennustuksista, mitkä on teidän ennusteita tälle kaudelle, mitä uskotte, että tulee olemaan tämän kauden floppijoukkue ja yllätysjoukkue. Mulle yllätysjoukkue täytyy olla Ilves ja floppijoukkue sitten. Mikäköhän se olisi? Olisiko se Tepsi? Tepsi voisi ehkä olla. Mun mielestä en näe, että Tepsi menestyy kauhean hyvin tällä kaudella. Mutta ei siinä. Tosiaan, kaikki ei taas tulemaan tuonne kommentteihin alas. Mä lopetan tämän videon tähän ja me nähdään sitten taas ensi kerralla jonkin uuden videon parissa. Se olisi. Morjes!